Voi hyvänen aika. Hei. Vuorokauden kerkesi olla Malaga uudessa osoitteessa ennen kuin taas saa lähteä liikkeelle. Sinivalkoiset siivet lennätti Suomeen. Saa jännittää, että täyttyykö vieruspaikat. Ei näy. Boarding completed ja levyks. Yölento meni aika näppärästi. Hovikuskilla Agaproidilla oli tyyny hyvin. Kerkesi syödä aamukahvit Helsinki-Vantaalla. Sieltä saa. Thank bro. Alkuperäinen suunnitelma oli jäädä Espanjaan jouluksi. Sitten kun suunnitelma muuttui, niin totesi, että ei välttämättä kaikille tarvitse sitä kertoa. Reaktion perusteella tää kannatti. Voi hyvänen aika. Voi hyvänen aika. Hei rakas. Yllätys. Tervetuloa kotiin. Kyllä nyt oli yllätys. Oliko? Onnistu. Onnistu täysin.